kekkasin, mä taidan olla pikkasen sekasin. Katsoin maailmaa ja näin mä sen kelasin. Taidan olla väärinpäin, taisin koko maailman väärin näin. Ja mä päätin näin, netriani käärin näin. Kaikki korttini pelasin, salaisuuteni suurimman paljastin. Ja ne voimaksi valjastin, varokaa valheet paljastin. Alasti kellumen umpeen lehten, laulaan työtäni tehten. Ei purista vyötäni, eikä häiritä liskoa myötäni. Sitä voi paljasta voimansa, jos uskoo siihen voimansa. Ei silloin välimistaan kuulu, vaan sille tilannetta. Ja ainoa minä mä oon, ei silloin väliettaan kuulu. Tässä tipahtaa taloon sellainen pommi, ettei kaikki edes kerkiä tajua mitä tapahtuu. VV jettaa 247 nauratti ittenä kipeiksi. Aina on oltava yksi tupido porukassa mukana, joten tässä teille Miss Nobody, taksikuski Vantaalta. Jokainen päivä on täynnä yllätyksiä itsellekin.